tervetuloa Fahim Hassan. Mikäs se tämmöinen soitin on? Se on robab. Robab on kielisoitin, joka on valmistettu silikäispuusta. Ja alaosa robabin maha on peitetty pukin nahkalla. Ja robabilla on 3 pääkieltä, että valmistettu eläimen suolista. Joo. Ja sivusta 16 kieltä, jotka ovat metalliset. Kuka opetti sut soittamaan? Isä opetti. Joo. Mitä me kuulemme nyt? Mitä laulaa? Nyt yksi laula, se on Lähdetään Mazarin kaupunki. Lähdetään Mazarin kaupunki, joo. Lähdetään vaan. Joo. Ole hyvä. Tervetuloa.